meille tulee tuota noihin esiselkeytysaltaisiin vettä, johon me ollaan tuota laitettu tämmöistä blokkauskemikaalia, jolloin me saadaan blokattua, liitettua niin tuo esiselkeytysaltaan tuota pohjalle. Ja sieltä esiselkeytysaltaan pohjalla meillä on tuota jokaisessa altaassa noita tuollaisia lietetaskuja, jotka kautta me tuota koetaan pumppaamaan sitten tuota lietettä tuonne meidän sakeutukseen. Siinä putkistossa välissä on tuota tuo Valmetin kiintoainemittaus, jonka avulla me saadaan tuota sitten tieto siitä, minkälaista lietettä me kustakin taskusta pumpataan ja miten kauan aikaa meidän kannattaa niistä pumpata sitä lietettä eteenpäin. Eli saadaan optimoitua ne pumppausajat, miten kauan aikaa kustakin taskusta pumpataan lietettä tuonne sakeutusaltaaseen. Sitten sakeutusaltaan jälkeen meillä on tuota kaksi eri linjaa, jossa on sitten tuota mittaukset. Molemmissa linjoissa tuommoiset kiintoainemittaukset vastaavanlaiset, mitä on tuossa sakeutuksen tulevassakin linjassa. Eli molemmille kuivaamille on tuota omat kiintoainemittaukset. Ja näin me saadaan tämän kiintoainemittauksen avulla saadaan tietää, minkälaista lietettä me pumpataan tuonne kuivaimille. Ja tämä auttaa saa sitten meitä tuossa polymeriannostuksessa, että saadaan laittua oikeanlainen polymerimäärä sitten tähän lietteeseen, joka kuivaamille pumpataan. Eli tuota, saadaan tietoa, että ei annostella liikaa eikä liian vähänkään tuota polymeeria, ja taas sitten sakeus on oikeanlainen. Tämän jälkeen niin tuota, kuivaimelta tulee tiettyä kiintoainetta, sitten tuota, jota me pumpataan noille lietteen kuljetuslavoille. Ja siinä meillä on kiintoainemittaus, eli tuota, siinä meillä on tämmöinen sopimus tämän lietteen vastaanottajan, eli Kajaanin kanssa. Eli meidän pitää pystyä pitämään plus miinus 2% 22 tai 18 niin tuota kiintoaineena, että se liete kelpaa sitten meidän jatkokäsittelyyn. Ja näillä kolmella mittauksella periaatteessa saadaan tämän koko prosessin hallintaan. Tuota saadaan oikeanlainen tuota kiintoaine kulkemaan joka paikkaan ja oikeanlaiset polymeriin.